Morjesta, moi. Joo, pitäisi lähteä Vaasaan katteleen kiekkoa, mutta mulla on vähän ollut viime aikoina tämmöisiä niin kuin mielenterveys, tai mitä se mielenterveysongelmia, tämmöisiä henkisiä ongelmia, että mä vähän kuulen ääniä pään sisällä ja mä näen harhoja ja jotenkin se sama toistuu aina, ne samat harhat ja äänet, niin mä oon nyt yrittänyt lääkitä itteeni, mutta ei tunnu mikään auttavan, mutta otetaan riskiä ja lähdetään silti Vaasaan. Joo, sit lähdetään. Kuuleeko sä ton äänen? En mä kuule mitään. Mistä toi? Onks toi ollut taas mun omia harhoja? Taas kun ne alo. En mä tiedä, voiks mä lähteä. Kuulta. No, mennään vaan. Näikö sä, että onko tuossa meni rappusissa, tuommoinen ihme haamu? En mä oo mitään nähnyt. Siis äsken meni, eikö sä muka nähnyt? Mitä hemmettiin? Ei hitto, mä rupean taas kuulemaan niitä ääniä. Ei hitto. Kuuleeko sä nää? Ai, että on kiva rentoutua, kun vihdoinkin päässyt perille Vaasaan tänne. Huhhuh. Ai, että kun vihdoin. Taas se alkaa. Ai, itse toi ääni, toi pureutuu aivan.